Joo. Tervehdys täältä Mustalammin vuorelta. Repovedellä ollaan. Vähän hölkkäillään täällä hienoissa maisemissa ja hyvin aurinkoisessa ja lämpimässä kelissä. Nyt on kesäkuun alkupuolta mennään ja tällä videolla olisi tarkoitus vähän avata harjoittelua taas, että mitä on viime videon jälkeen tehty. Joo, mutta hölkätään ensin pikkasen ja muistutetaanpa mieliin että miksi sitä täällä hölkätään. Viisaammat laittaisi tähän ahterin kalliolle ja nauttisi virvokkeita ja hienoista maisemista, mutta ei. Mentävä tonne kivikkoon ja juurakkoon ylä- ja alamäkeen rimpuilemaan vahtavassa helteessä. Ja syyhän siihen on Nutsin satanen heinäkuussa. Joo, täällähän aina puhutaan, että Repovedellä on sitä ja tätä, että Repovedellä on Lapinsalmen silta ja Repovedellä on Olhava vuori. Mutta aikuisten oikeestihan, tiedättekö mikä Repovedellä on? Vepo. Joo, lähdetäänpä hölkkään.
polku meni aika mielenkiintoiseksi. Ei se mitään. Komeetahan täällä. Mistäköhän täältä pääsee? Onko täällä tapahtunut jotain? En ole nyt ihan varma, että menikö se polku tästä. Mutta minäpä menen. Ehkä. Jos pääsee. Melkoista louhikkoa. Ei tuolta ehkä pääsekään. Ellei ui. Aika kuumottava paikka. Ei kun takaisin. Tuolta ylhäältä jostain. Sieltä mä oon kyllä ennen mennyt tuolta ylhäältä. Joo, tuollahan sitä alhaalla oltiin äsken. Kannatti tulla ylös. Komeet on maisemat. Olisiko tää Hauklammin vuori? Ehkä. Jatketaan. Joo, Kuutin kanavalla ollaan, Kuutin kaivolla. Sitten vähän vettä mukaan ja lähdetään tonne Katajavuorelle päin. Käydään kohta Polarin antamaa tallennusdataa läpi, kunhan löydetään mukava paikka tuosta vähän ennen Katajavuorta. Mutta jatketaanpa matkaa. Joo, Katajavuorelle mennään. Sinne on sellainen kilometri matkaa. Ajattelin, että tässä olisi hyvä pitää kahvitauko. Se on kohta 2 tuntia tultu ja kohta 10 kilometriä. Hidastaa vauhti, mutta mä haukkaan vähän pullaa ja nautin kahvit ja jatketaan sitten tuosta harjoitteludatan seurantaa. Joo, nyt on kahvia juotu ja illomunkkia vedetty nassuun, niin katsotaan tuota harjoitteludataa. Viime videossa taidettiin jäädä tuohon viikkoon 14, joka oli palautteluviikko. Sitten viikolla 15 saatiin kasaan sellainen 67 kilometriä. Pitkä lenkki oli 22 kilometriä. Ja sitten viikkoon sisältyi sellainen 10 VK 142 sykkeellä asfaltilla vedetty. Kun
tarkoitus juosta näitä maratoneja, niin hyvä vetää vähän asfalttijuoksua välillä. Sitten viikolla 16, 60 kilometriä. Ja pitkä lenkki taitaa olla sellainen 26 kilometriä. Ja sitten siinä on toinenkin pitkähkö, sellainen 20 kilometrin lenkki, joka oli asfalttijuoksua. Taisin käydä tiiliä keräilemässä silloin. Voi olla, että teen tiilen keräyksestä joskus vielä videon. Sitten viikko 17 oli lepoviikko. Seuraavalla viikolla sitten taas treenattiin. 67 kilometriä tuli viikossa, josta 26 kilometriä oli pyöräilyä. Siinä sellainen 40 kilometriä juoksua. Sillä viikolla oli PCT eli Porkkala Coast Trail 14 kilsan hieno polkujuoksukisa tuolla Porkkalassa. Eli se oli VK:ta. Ja pitkää lenkkiä ei sitten tehtykään. Tässä vaiheessa alkoi vähän kropassa tuntua väsymystä ja seuraava viikko, toi viikko 19, niin silloin tuli kyllä kilometrejä, 63 kilometriä, mutta kaikki lenkit oli 9 kilometriä pitkiä, eli silloin yösykkeet nousi aika rajusti ja pysyi siellä ylhäällä ja sykevälivaihtelukin oli huono. Eli kaikki merkit viittasi siihen, että vähän rasitusta kropassa eikä oikein palautunut niissä sanotaan helpoissa päivissä tai lepopäivissäkään, niin tein tällaisen muuvin tähän harjoitteluun, eli jätin kaikki rasittavat lenkit pois ja tein vaan tällaisia lyhyitä, varsin helppoja lenkkejä. Toi alkuviikossa tein kyllä sillä lailla, että oliko se tiistai ja keskiviikko, että oli 2 lenkin päiviä. Yleensä sillä lailla taisi olla silleen, että aamupäivällä polkulenkki ja sitten iltapäivällä hiekkatiellä. Tuli vähän vaihtelua ja tuli vähän määrää, mutta lenkit oli sen verran lyhyitä, että ei tullut lisää rasitusta kroppaan. Ja pikkuhiljaa tästä sitten alkoikin yösykkeet laskea ja sykevälivaihtelu paranee, että sitten seuraavalla viikolla 20 otin alkuviikon rauhallisesti ja loppuviikossa oli kisa, puolimaraton Helsinki Run. Siinä oli pikkasen flunssaa siinä alkuviikosta, että sen takia otin vähän maltillisesti kilometrejä, että tuli vain 51 kilometriä sillä viikolla. Tarkoitus oli vähän treenata vähän enemmän, ja ottaa tämä HCR sellaisena mukavana harjoituksena, hyvänä VK-treeninä. Ja VK-treeniähän sitten tulikin, vaikka vauhdinjako oli siinä vähän huono, että se ei oikein hyvä treeni ollut, että alussa rynnittiin liikaa ja lopussa vähän. Ja oikeastaan puolessa välissä sitten jo vähän himmailtiin. No joo, sitten viikko 21 oli kehittävä viikko, hyvä viikko, 61 kilometriä, pitkä lenkki 22 kilometriä ja sitten tein sellaisen VK-lenkkinä sellaisen 12 kilometrin kiihtyvän, jossa sanotaan puolet, loppupuoli on VK:ta. Alku mennään PK:ta ja hyvin maltilla. Nämä on mun mielestä hyvin rakentavia treenejä tällaiset kiihtyvät. Eli PK:lta lähdetään ja VK:hon lopetellaan. Ja viikko 22 oli vähän samantyyppinen, vähän enemmän kilometriä, 76 kilometriä. Pitkä lenkki taas 22 kilometriä ja poluilla edelleen tehty pitkä lenkki. Ja tässä oli kanssa tällä viikolla se 12 kilometrin kiihtyvä. Ja sitten toisena VK-lenkkinä oli 5 kilometriä asfaltilla. Halusin vähän asfalttijuoksua
siihen mukaan. Ja sitten tämä viikko pyritään tekemään edelleen kehittävää, eli kilometrit olisi 60-70 kilometriä. Nyt mennään keskiviikkoa täällä Repoveden maisemissa, niin en tiedä ihan tarkkaan miten tämä viikko tästä kehittyy, mutta tänään on ehkä se viikon pisin lenkki. Ja sitten loppuviikolla ehkä VK. Mutta katsotaan. Laitetaan tähän joka tapauksessa ylös toi teille, niin te tiedätte, miten tämä viikko meni. Ja sitten ensi viikolla onkin Forssan maraton. Eli loivennetaan siihen ensi viikon loppuun ja juostaan maraton, että toi Polarin maraton ennuste antaisi 3:31 maraton tulokseksi, mutta eipä taida mennä, että nämä Polarin ennusteet vähän tällaisia optimistisia, että muistaakseni se oli 1:41:30 oli toi puolimaraton ennuste ja HCR:llä meni 1:45. Vauhdinjako nyt ei ollut optimaalinen, mutta sanotaan, että 1:44 ehkä olisi voinut mennä, niin siinä on 3 minuuttia hyvää tuossa Polarilla. Et ehkä Forssassa menee, sanotaan nyt alle 4 tunnin, on ihan tyytyväinen. Juostaa hyvänä harjoituksena. Katsotaan vielä noi sykealueet, eli aika korkealla sykkeellä ollaan menty. Eli ikään kuin VK:ta olisi aika paljon tossa, jopa 33%. En ihan usko, että sellaista rempumista on tehty, mutta ei sitä ihan kevyttäkään ole kyllä tehty, että hyvin laadukkaita treenejä on pyrkinyt tekemään. Ja sitten jos katsotaan Lajdonitsia, niin siellä 48% polkua ja 39% tiellä, josta nyt on pääsääntöisesti hiekkateillä, että pikkasen on asfalttia, mutta tosi vähän. Joo, tää mun harjoitteluhan nyt ei todellakaan ole mitään polku-ultraharjoittelua, eikä edes maratonharjoittelua. Tää on pikemminkin tällaista peruskunnon kehittämistä. Eli hyvin tällaista varman päälle harjoittelua, ei mitään ylilyöntejä, ei mitään sankaritreenejä, ei taikatemppuja. Mutta se kuuluu tähän kohtaan nyt. Nyt mä näen, että tällainen treeni kehittää kuntoa parhaalla mahdollisella tavalla ilman isoja riskejä, loukkaantumista tai ylikuormitusta. Ja kunto kehittyy, niin mennään tällä tonne ainakin pitkälle syksyyn. Ja katsotaan sitten, meneekö maratonit peruskunnolla. Todennäköisesti menee, mutta meneekö Nutsin 100 peruskunnolla, niin voisi ajatella, että todennäköisesti ei. Mutta lähdetään kokeilemaan ja otetaan siitä sitten oppia ensi vuotta varten. Mutta nyt mä jatkan hölkkäilyä tonne Katajavuorelle ja siellä on kauniita ja hienoja maisemia, että käydään kurkkaamassa minkälaista siellä on ja heitetään siellä loppuspiikki.
Joo, Katajanvuorella ollaan. Niin, senhän mä tulin tänne sanomaan teille, että heippa!